Moikka kaikille, minä olen Kirill, minä olen Vietnamista kotoisin. Okei, en ole Vietnamista kotoisin, kyllä te muistatte, että mä oon Venäjältä. Ja nyt kelataan vuosia pikkasen taaksepäin, eli palataan menneisyyteen ja tarkasti sanottuna vuoteen 2005. Muistan, että vuosi 2005 ei ollut vaan pari vuotta sitten, vaan siitä on kulunut jo 14 vuotta. Ja 14 vuoden aikana on siis tapahtunut tässä maailmassa vaikka mitään. Ja erityisesti tämä muutos koskee kyllä ammatteja. Oikeesti kuitenkaan, 14 vuotta sitten ei ollut sellaisia ammatteja kuin vaikkapa esim. Ammattipelaaja, digitaalinen ympäristövalvoja, sosiaalisen median ylläpitäjä ja tietenkin viimeisenä, mutta ei vähäisempänä, Snapchat-filtereiden keksijä. Tämmöistä ei kyllä ollut koskaan vielä. Perinteisten työpaikkojen määrä oikeasti pienentyy päivästä toiseen, se supistuu. Ja sen takia on tosi tärkeää oikeasti puhua tästä tulevaisuuden ammateista, jotta te tietäisitte, että mihin kannattaa nyt mennä, jotta vaikkapa 10 vuoden päästä, 20 vuoden päästä teillä olisi sellainen vaaka työpaikka, jossa te pystytte oikeasti kehittymään. Eikä se ole sellainen paikka, jossa niinku koko teidän niinku työura kuolee. Se ei ole kyllä kauhean motivoivaa. Jotta ei tulisi sellaisia erilaisia kummallisia kysymyksiä, vaikka et kuka sä oikein oot kertomaan tästä meidän tulevaisuudesta, niin sen takia, juuri sen takia, kaikki mun tiedot pohjautuu osittain Forbesiin, Monsteriin sekä Glossdoorin tutkimuksiin. Tulevaisuuden ammatit ja ylipäätään niinku tulevaisuus. Itse nyt pitää vaihtaa sitä valon paikkaa, kun nyt tulee pimeetä. Elikäs eliniän pidentämiseen liittyvät ammatit. Me halutaan elää mahdollisimman pitkään ja se on mun mielestä niinku meidän kaikkien tavoite. Mut jos me vertaillaan vaikkapa tätä nykyhetkiä ja joskus 20 vuotta sitten, niin meidän kaikkien elinikä on oikeesti ihan järjettömästi muuttunut. Siis uskoko tää älkää, mutta mä luin tässä pari päivää sitten sellaisen artikkelin, jossa luki, että kaikki lapset, jotka ovat syntyneet vuodesta 2007 eteenpäin, niin kaikkien niiden lapsien elinodote on tällä hetkellä 104 vuotta. Siis mitä ihmettä, 104 vuotta? Mun mielestä se kuulostaa ainakin siis mun korvilta ihan niinku mahdottomalta. Ja koska me eletään noin pitkään, eli 104 vuotta keskimäärin, niin sitten kohta 100 on oikeesti uudet 60-kymppiset. Ja juuri sen takia bioinsinöörit, kirurgit, DNA-analyytikot ja biokonsultit ja niinku tämän kaltaiset ammatit, ne tulee nousemaan tässä niinku vuodesta toiseen, koska me oikeesti me tähdätään siihen, että me halutaan elää mahdollisimman paljon, mahdollisimman onnekkaasti ja sen takia nämä ammatit, ne kyllä tulee nousemaan. Jotenkin tulevaisuuden ammatit ovat oikeasti inspiroineet mua miettiä koko tästä meidän tulevaisuudesta. Ja todennäköisesti, jos olet vielä tässä videon kohdassa, niin suokin se kiinnostaa se aihe, joten mä haluaisin kertoa teille sellaisesta kuin Suuri harppaus, Tanssiteatteri MD sekä Teatteri Siberian yhdessä tuottama esitys, tietenkin lukiolaisten kanssa, joka käsittelee oikeasti tulevaisuutta ja unelmointia. Mennään katsomaan. Me ollaan niinku aivan loppuun asti hiottu ja tehty muutoksia. Tämä niinku iso työ, mitä on tässä tehty, niin vihdoinkin se pääsee niinku siihen yleisön eteen toteutumaan. Et se on se kuitenkin, minkä takia tätä tehdään. Meitä yhdistää se kysymys, että mistä tänä aikana voi unelmoida. Miten avara on ihmismieli ja miten niinku upea maailma on, jos uskaltaa ja saa käyttää mielikuvitusta. Kyllä. Myös sitä luovuutta. Eli kaikki, jotka kokee, että niinku sussa ei vielä riitä siis sellaista niinku rohkeutta tekemään oikeasti asioita, niin nyt te tiedätte, mitä te teette sitten ensi viikonloppuna. Ja jotta elämää olisi vielä makeampaa, niin mä haluaisin tällä kanavalla arpoa 5 lippua tälle Suuri harppaus -näytelmälle. Eli ainoastaan, mitä teidän pitää tehdä voittaakseen niitä, on pistää sana osallistun siihen kommenttikenttään. Sitten viikon päästä mä tulen valitsemaan 5 voittajia ja jokainen voittaja saa siis 1+1 lippu. Eli te pystytte periaatteessa menemään kaverin kanssa yhdessä siihen katsomassa sitä ja vähän inspiroimasta tulevaisuudesta. Ja jos haluatte ylipäätään mennä, niin siellä linkki on alhaalla. Pystytte katsoa ja varaamaan lippuja. Luovat ammatit, eli kaikki ammatit, joita vielä tekoäly ei pysty niinku matkimaan, niin ne on kyllä edelleenkin tosi kovassa nousussa. Ja kun mä puhun niistä, niin tietenkin mä tarkoitan videokuvaajia, sisällön tuottajia, niin kutsuttuja copywriteria, tai sitten ihan ylipäätään bloggaajia,
niin niitä ammattia on tosi vaikeaa sitten korvaamaan tässä lähitulevaisuudessa, koska tekoäly ei vielä kykene matkimaan ihan niin kuin täydellisesti sitä ihmisten tajuntaa, vaikka se on yrittämässä ja koko ajan niin kuin on menossa siihen, että se niin kuin osaa enemmän asioita. Mutta jos me oikeasti katsotaan ihan rehellisesti tähän tilanteeseen, niin tässä vaiheessa ei vielä kykene siihen. Niin sen takia ne on vielä edelleenkin nousussa, sen takia teen tämmöstäkin. Ja onneksi tekoäly ei tällä hetkellä vielä osaa matkia tätä mun videotekoa, eikä se pysty editoimaan valitettavasti mun puolesta tätä videota. Niin ne on kyllä nousussa. Kova kysyntää! VR-suunnittelija. Eli ne ihmiset, jotka lähitulevaisuudessa osaa mallintaa sellaisia 3D-ympäristöjä, tai sitten ylipäätään niin kuin kuvataan niitä ja sitten pistää näihin VR-laseihin, ja ne kyllä on varmasti teille tuttuja, niin ne kyllä oikeasti kohtaa valtaa tätä maailmaa. Koska se on niin kätevä, jos vaikka jostain teidän työhuoneesta te pystytte katsomaan, että minkälaista on olla jossain palilla, rannalla ja ottamassa aurinkoa, ja te olette niinku siellä samalla tavalla, paitsi te olette niinku täällä Tampereella toimistossa istumassa, mutta te kyllä ymmärrätte sen pointin, että se on tosi uusi teknologia ja tällä hetkellä ne lasit ovat tosi isoja ja tosi painavia, ne ainakin mun päähän ne kyllä painaa, istuu aika epämukavasti, mutta onneksi teknologia kehittyy ja ehkä tulevaisuudessa ne on sen verran pieniä, että me ei huomata enää niitä. Ja jos puhutaan VR-suunnittelijasta, niin siellä tarvitaan vähintään videotaitoja, jotta me pystytään oikeasti kuvaamaan näitä 3D-ympäristöjä. Sitten 3D-mallinnustaitoja, jotta me pystyisimme sitten tekemään ihan abstrakteja ympäristöjä sekä tietenkin editointitaitoja. Joten nämä kolme kyllä tulee nousemaan ja tulee olemaan aika kovassa kysynnässä. Sosiaalisen median markkinoija. Mun mielestä tätä nykyelämää on ihan mahdotonta kuvitella ilman sosiaalista mediaa, eli ilman Facebookia, Instagramia, YouTubea, Snapchatia ja näitä kaikkia. Ja koska ne on niin kovassa nousussa ja ehkä jopa kynnyksellä siellä, niin sosiaalisen median markkinoijat ovat oikeasti tosi kovassa kysynnässä, koska yritykset tarvii aina markkinointia ja etenkin somemarkkinointi on tosi kustannustehokasta, sillä TV-mainos maksaa huomattavasti enemmän. Se, mitä sä saat tavallaan takas, niin se on huomattavasti heikompaa tulosta, mitä sä pystyt saamaan esimerkiksi tämmöisen somemainoksen kautta. Joten juuri sen takia somemarkkinoijaa pystyy tekemään yhteistyötä esimerkiksi brändien kanssa, eli kehittää jotain vaikkapa vaatebrändiä, sitten rakentaa ihan kunnon henkilöbrändiä ihan alusta loppuun, ihan tuntematon ihminen, sitten hänestä tulee joku julkis, niin sekin on se somemarkkinoinnin työ. Ja juuri sen takia se ei ole pelkästään tykkäyksien keräämistä, vaan sä pystyt tekemään työtä tämän kautta. Ja viimeisenä tulee automatisaation liittyvät ammatit. Eli kaikkea, mitä on mahdollista automatisoitua, tulee automatisoitumaan. Sillä tällä hetkellä kaikki, mitä sun mielestä tuntuu sellaiselta manuaaliselta ja rutiinilta, aika suurella todennäköisyydellä tulee poistumaan lähitulevaisuudessa, koska robotit kyllä tekee ihan yllättävän paljon työtä meidän puolesta. Jos me mietitään vaikkapa perus ruokakauppaa, niin 10 vuotta sitten se oli ihan mahdotonta kuvitella, että tämmönen kauppa olisi pystynyt toimimaan ihan ilman mitään työntekijöitä. Mutta nyt me katsotaan, että pari vuotta sitten Amazoni avasi uuden myymälän, jossa on 0 työntekijää, ja sen takia tämmöiset tosi manuaaliset ja rutiiniset työtehtävät, ne kyllä tulee poistumaan. Ihmiset kyllä pystyy käyttämään heidän aivoja huomattavasti paremmin. Ja se toinen esimerkki automatisaatiosta mä näin Venäjältä. Ja siellä oli siis auton kuljettaja, ja hän oli periaatteessa niinku siellä kuskin paikalla ihan tälleen näin, koska koko auto siis periaatteessa ajaa ilman hänen osallistumista. Joten sen takia robotiikka, insinöörit tulee kyllä aika hyvässä nousussa tässä tulevaisuudessa. Linja ja se suuntaus on tosi selvä. Kiitoksia tosi paljon. Mun mielestä tulevaisuudesta pitää ja kannattaa puhua. Ja sillä yhteishaku on edelleenkin auki, niin suosittelen sen kaikille miettimään ja pohtimaan sen uuden opiskelupaikan hankkimista. Koska se oikeasti edistää teitä, se edistää teidän aivoja. Koska te niin kuin ajattelette oikein, niin te menestytte paremmin.
osallistu ihmeessä arvontaan ja pistä kommentteissa, että mitä sä oikeasti haluat tehdä sun tulevaisuudessa. Kuka susta tulee vuonna 2030? Me nähdään, no ei kyllä vielä 10 vuoden päästä, vaan tässä lähiaikoina. Mä olen Kirill.